pelannut erittäin huonosti. Nyt on pois skatteri sieltä, niin päästään taas yrittää. Kyllä! Se antaa hänet. Come on, baby. Nyt tos vitosen moukku sitten. Kyllä, ja sitten Jerry Pocket on maili. Mitä? Vitu kovalla peliä. Okei. Okay. Ui, mitä vittua? Ei saatana. Nyt jumalauta. Nyt on Wilde ihan vitusti. Nyt. Ei vittu tää maksaa jos. Tai joka spinni tämmöstä. Nyt vittu Lode, nyt perkele otetaan ne Seriffin tähdet, niin sit vittu nussitään. Siis niinku ihan niinku kä... Sit lötisee vittu, meinaan ihan huolella. Oh my god, miksi se anna tota... Toi Tartsani, kun ois ollut tuolla. Tää Tartsani tonne, niin... Siis tää köyrisi ihan jumalauta. Siis tää on vitun kova symboli tää. Tää Jörkylä ois tonne saatu tonne keulille. Nyt vittu se Seriffin tähti nyt perkele ree tähän. Nyt jumalauta sit lötisee. Vittu lötisee ihan vitusti jos antaa nyt Seriffin tähän. Tuli! Yes! Vittu nyt! Yes ja lisää! Yes! Vittu kimppa nyt nussitaan! Vittu yes! Vamos! Nyt tulee rahaa taas! Come on! Let's go! Yes! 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 Boom! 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 Let's go! Vittu, nyt kolisee! Nyt vittu kolisee, saatana! Mitä vittua? Woo! Boom! Nytpähän sanoin, nainen! Ei muuta, pistetään venää! Hei, nainen, oota. Kato, kun sieltä tulee 8 lisäspinni. Hei, mennään tonne. Hei, kukaan ei taas näe meitä. Kukaan ei näe meitä. Ei vaan näet, onko mitkä kuviot se laittaa sinne? Ei jumalauta, se laittaa tommosen. Hän tulee... Hän nousee sinisen. Let's go, vittu nykkärisen. Nyt tulee ihan vitusti nainen rahaa. Päästään ravintolaan syömään huomenna. Vittu, let's go. Pow, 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 pow. Et sä nyt ymmärrä vittu, kato tonne tauluun. Vittu, kötisee satana kuin makuhuoneessa konsanaan koht vittu. Vittu, kato mikä kötinä siellä on. Vittu, 500 voittoa tonni vittu päällä ja vittu, kauhea köyrintä päällä. Ei jumalauta tää. Ja siis kato, sitä jorkkii vaan on siellä. 5-3-7 spinni, kato spinne, 9 spinni. Ja lisää tulee ja taas mitä vittua. Kato, ei tollutkaan toi jorkki. Siis jumalauta, toi jorkki kun ois ollut tos, niin ei saatana, se ois muuten käräyttänyt ihan vitusti. Hei helvetti jätkät, nyt ollaan vittu. Nyt lötisee perkele. Nyt lisää vaan. Kato, ja parantaa 3 jaksoa, niin ei jumalauta, tää antaa! Ei vittu, tää maksaa jo vitusti. Ei vittu, nyt tulee rahaa. Vitosen palaks. Ei helvetti. Ei vittu, nyt on nahkoja, nyt tulee tonneja, nyt tulee ihan vittu, tästä voi tulla ihan vitusti raha. Nyt saadaan muuten kotiutuspojat, onneks olkoon. No vittu, 8 spinni, no joka spinni tämmösiä. Ei vittu, nyt lotisee sitten. Huomenna syödään sit perkele vähän vittu thaimaalaista, otetaan vittu vaikka kokonainen ankka siihen pöytään vittu. Otetaan se satana ankka siihen pöytään, syödään se elävältä perkele. Kato ja naita, no narttu päätty ja kympit ja vittu kaikki. Koko ajan kolisee. Perkele nyt ankka pöytään. Ankka pöytä. Perkele, sata, kato 2 tonnia jo. 2 tonnia vielä ja 6 pinniä. Okei, pasia 2 X:nä sinne vielä, mitä vittua lisää vain. Ei vittu. Ei jumalauta. Ei vittu, nyt kasinopudin jätkät, nyt tulee kuuma. Jumalauta, kotheiluu kyrpä sitten. Ei helvetti, ei saatana jätkät. Onneksi olkoon kaikille, ketä on kimpassa mukana.
Nyt voi sanoa, että meillä on 500, mulla on hyvät pinnat tästä. Nyt tärisee, nyt tärisee, nyt körisee, pärisee, pörisee ja vittu. Pau, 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 pau! Kattokaa näitä Wildeja. Okei, paska. Ja Wilde sinne, ei vittu! Siis, ei vittu, nyt! Nyt on sitten nää leikki kaukana. Nyt, ei vittu, kattokaa tota, nyt ne premikat. Siis, ei, kattokaa tota, siis näitä Wildin määriä. Siis nyt saattaa kärähtää ihan jotain ihan vitun sairaata voittajaa. Siis nyt Lotta ihan oikeesti, nyt on ihan oikeesti mahikset niinku siis tulla ihan järkyttävä määrä. Siis ihan, okei, taas paskamerkki, okei. Se on 4 spinni vielä kerran, kun se käy, ja sen siis silti, ei, tää on ihan vittu, ei helvetti. Nyt ollaan torilla, pojat, nyt lähetään torille, tyttö, nyt lähetään torille. Ota mä teen sulle jonkun esivalssin tässä. Mä voin vaikka vähän niinku, mä voin nainen tanssia sulle. Jos sä houkuttelet, mä voin laittaa vaikka nää jalkaa. Mä voin laittaa vaikka nää kalaserit jalkaa. No, täällä on toi joku lasikki. Mä voin laittaa nää tästä näin. Niin. Saadaan, kato nyt vittu, kato tota voiton määrää. Vittu, kato. Ai huono kuvia vai? Kato! Vittu, kato tota löttöstä koko ajan. Siis tää on ihan järkyttävää. Kato tuon 775 pinni. Kato paskaa merkkiä nyt. Kato, taas tulee. Noin. Vittu, 1 000 000 taas tuli. Oh yeah, baby. Oh yeah. Kato siihen vielä, vittu. Kato. Joo, koita hymyillä vähän enemmän vielä. Ei vittu, kato. 2 6. No niin, nyt vielä. Kato. 3 2 pinni. Oh, nyt! Nyt tuli ihan vitusti! Nyt tuli ihan vitusti! Holy shit! Holy shit! Harmi, ettei se maksanut päättyä. Nyt tuli aivan vitusti. Aivan vitusti. Nyt voitettiin aivan saatanasti. Ei maksanut edes päättyä, mutta nyt tuli paljon rahaa. Nyt tuli ihan vitusti rahaa sitten. Ei vittu, nyt, ei vittu, jos taas mennyt läpi, tässä olisi tullut tuhansista, siis tossa on ollut vittu monta 10 000 vittu. Siis ei jumalauta, tossa olisi tullut ihan helvetisti rahaa. Ei vittu. Hengitä. Vittu, kato mies ei jaksa. Kato nyt, siis toi olisi maksanut jo, siis no jorkit päätyyn, se olisi maksanut 1 000 000. Se olisi maksanut kumminkin tuhansia. Mut kato, kun se kuulostaa. 6 000! Ja taas me, Wilde, kato, tommonen premikkatähti! Premikka, nyt vittu lisää reeri! Nyt vittu tähti! Nyt jumalauta, annas vielä yks... Ei vittu, kato, nyt noja sulla äsken, se on ollut vittu 20 000. No on paskat noin, se on ollut 20 000, jos maksanut. Toi kyrpä olisi ollut tuo äsken päädyssä, tää jorkki. Mm-hmm. Se olisi ollut oikeesti vittu 20 000. Se olisi ollut ihan vitusti. Aivan vitusti, kato tätä meininki. 26, ei vittu, vikaspinni. Oi, ota vielä Wilde! Ei jumala, se loppui siihen. Ei saatana. Vittu, 7 000! 7 200! Mitä vittua? Mitä vittua? Hello, kimppa, vittu, vamos! VVG! Vittu, kato vittu Googlesta! Vamosa, pamonosa, hanosa ja holosa ja... Vittu.